Mä oon Hanna-Leena Kuisma ja oon Nokian seurakunnan kirkkovaltuuston varavaltuutettu. Mä tiedän, mitä mä teen. Jos me puhutaan näistä yhdenvertaisuusasioista ja auttamista niin kuin siltä kantilta, niin se on mulla aika sellainen niin kuin herkkä paikka. Ja no niin. Et jos niissä asioissa pääsee niin kuin vaikuttaa ja tekee jotain asian eteen, niin se on, niin kuin huomaa, niin se on aika tärkeä juttu. Ja se fiilis on juurikin se, että tuppaan sitten vähän herkistymään. Nyt jos mietitään vaikka sitä Pride-messua, niin se palautekin, mitä sen jälkeen tuli, kun oikeasti ihminen sanoi, että hän niin kuin tuli kirkkoon sisälle vuosikausien jälkeen ekaa kertaa. Ei se tunne, mikä siitä tulee, niin ei sitä oikein pysty sanoin kuvailemaan. Että on voinut olla tekemässä jotakin sellaista, mikä on näin tärkeä joillekin.